niin. Terve. Terve! Päätettiin pitkästä aikaa tehdä nyt unboxingia vähän, kun ei ole tehty varmaan vuoteen kunnolla. Meille tuli tämmönen pieni lähetys, tässähän nyt vappukin lähestyy ja selvittiin tuosta kovasta viikonlopusta. Mitäköhän täältä löytyy? No ensinnäkin tämmösiä löytyy näköjään lisää. Tää on tosi hyvä. Suomen armeijan M05-kuviolla, niin tosi mukava huppari. Vetoketju edessä, ei tarvitse pujotella pään läpi. Vetoketju taskussa, tavarat pysyy matkassa. Eikä tää paha hintainen. Kattokaa sieltä verkkokaupasta, en muista tässä nyt sitä hintaa. No sitten, aivan klassikkoa. Täältä löytyy, tätä tuli US Caps. Tässä on Woodlandina ja Flektarina. Ja miten tästä saa vielä tyylikkäämmän? No tehdään tietenkin 05. Tässä on hyvän näköinen lakki ihan meidän omalla kuviolla. No sitten, näitä meiltä on aika paljon kysytty. Katsotaan mitä täältä löytyy. Tää on siihen viilekkeeseen. Joo, tää on viilekkeeseen laitettava tasku. Eli tämän saa molle-kiinnitykseen myöskin, mutta täällä on lisäksi, että saat sen tähän pystyyn viilikkeeseen. Näistä taskuista on ollut vähän pulaa. Hei, täällä on mustanakin sitä. Mustana löytyy, kyllä. Ja sitten, tässä on tuote, jota on kehuttu kovasti, että kun tarvitset semmoisen hyvän teknisen paidan, niin meiltähän se löytyy. Tätä löytyy paitsi äärettömän tyylikkäänä mustana, myöskin vihreänä ja kojotena. Joo. Oliko vielä? Ei siellä muita väreitä ole, mutta niillähän pärjätään jo pitkälle. Mut hei, kesä tulee. Täällähän on tämmöset shorts. Joo, siinä on joggerit, ne joggerisortsit. Se on tämmönen pehmeä sortsi. Mukava. Semmoinen oikein, voisi sanoa, että lutut. Ja sitten jos haluaa vähän jämäkällä, niin täältä muuten löytyy brittimalli ripstoppina. Ei tää ripstoppi ole, mutta tää brittimallin sortsit löytyy täältä. Joo, ja sortseja muutenkin on aika lailla kivasti, että sieltä kannattaa käydä sitten verkkokaupasta katselemassa. Joo, ei ne tähän lopu. Meillä täytyy 05 sortsit sitten, että niitä kannattaa tilata sieltä. Tästä on vähän sortsia. Reisitaskut näissä meidän sortseissa kaikissa taitaa olla. Joo, ja tää on tällä brittinapilla, joka on kestävä. Joo. Ja sitten Ro on näköjään löytänyt uutta tavaraa tilattavaksi. No, eli tässä on, tää on vähän kuin se kiinalaisten vankilalakki tai jenkkien vankilalakki, niin tämmönen joustavalla niin sanotaan, että siitä 5-7 ylöspäin niin jonkun matkaa sopii päähän ihan suoraan, ei tarvitse säätää mitään. Ja sitten kesää odotellessa niskasuojalla oleva Sahara. Ja täällä on kiristys, että saa tiukalle laitettua päähän, mutta sitten lisäksi täältä löytyy tämmönen, missä se nyt on, kiinnitys, jolla sen saa tähän vaikka kaulukseen kiinni, että kun lakki lähtee lentoon tuolla veneillessä, niin se jää roikkumaan. Mites muuta meillä oli? No lapsille tuli vähän liivejä, maastoliiviä ja siihen housua, josta saa tehtyä myöskin shortsin muistaakseni. Ja sitten tuli brittien kesäsäkkiä, eli tää on makuusäkki, tämmönen ohut kesämalli, kuuluu heidän tähän monikerroksiseen järjestelmään, mutta tämä on se sisäsäkki, joka yksinään toimii kesäpussina. Ja mikä hauskinta, tästä löytyy hyttysverkko. Niitä saattaa meillä joskus tarvita tuolla. Saa nähdä, miten mukava hyttyskesä meille tänä kesänä tulee. Että joo. Ei ole vielä. Oliko siellä vielä jotain? No sitten on noita sniperihuiveja siellä on. Ja tarppia löytyy. Tarppi löytyy muuten 056 sitten kanssa taas. Joo, täällähän on vaikka minkälaista. Mitä sulla on? Siinä varmaan on tärkeimmät. Joo. Vai vieläkö löytyy? Hei, sitten tää juomapullo-pilike, niin tää on kanssa semmoinen tosi hyvä. Eli otetaan tuommoinen 05 limupullo. Sujautetaan se tähän kaulukseen. Nämä kiinni ja tässä on paikka, jonka voi panna, tai tämmöinen lenkki, jolla sen saa joko molle lenkkiin tai sitten vyöhön. Ei tää yhtään pulloa olla, niin ei ole pulloja nyt tässä, että
Me emme käytä. Tuolta löytyy. No nyt lähti tulemaan. Sieltä apupoika Antero tuo meille mallikappaleen. On ollut vähän flunssaa meikäläisellä viime aikoina. Joo. Tämmösiä oli meillä tällä kertaa. Tällä kertaa. Ja nämä tuotteethan löytyy www.eravettu.fi sieltä verkkokaupasta. Joo, ja vielä vaan kipinkopi. Mehän ollaan auki myöskin vappuna, siis verkkokaupassa, ei myymälässä. Joo, torstaina vappuna ollaan No niin, pihahommissa. adieu. Adieu. Kuten ruotsalaiset sanoo. Se on adieu.